Kevin Keegan. Representing Holland, number 9, Rudy Kroll. Also from Holland and the Cosmos, number 11, Johan Neeskens. Representing Austria, number 12, Bruno Petzai. From France, number 14, Michel Platini. Number 15, from Italy, Paolo Rossi. From Yugoslavia, number 18, Nenad Stojkovic. Representing Italy, number 19, Marco Tardelli. From West Germany, number 21, Harald Schumacher. And from Italy, number 22, Dino Zoff. The assistant coach of the European All-Stars from Czechoslovakia, Josef Venglas. The coach of the European All-Stars from West Germany, Jupp Gerwal. And the playing captain of Europe from West Germany, number 2, Franz Beckenbauer. And now, for the rest of the world All-Stars, from Kuwait, number 1, Faisal Al-Dakil. From the United States and the Cosmos, number 3, Rick Davis. From Algeria, number 4, Lakhdar Belloumi. Representing the United States and the Cosmos, number 5, Giorgio Pinaglia. From Peru, number 6, Jaime Duarte. From Brazil, number 7, Falcao. From Honduras, number 8, Roberto Figueroa. Representing Brazil, number 9, Junior. Also representing Brazil, number 10, Zico. From Japan, number 12, Yasuhiko Okudera. From Brazil, number 14, Oscar. From Colombia, number 15, Astolfo Romero. Representing Mexico, number 16, Hugo Sanchez. Number 17, from Brazil, Socrates. From Honduras, number 21, Julio Cesar Arzun. From Cameroon, number 22, Thomas Nkono. The assistant coach of the rest of the world All-Stars from Brazil, Antonio Ferreira.
of the rest of the world All-Stars, also from Brazil, Pele Santana. And the honorary captain of the rest of the world team from Brazil, Edson Arantes de Nascimento Pele. Ja sitten maali sen viimeistelee Chico numero 10. Ja näin on Mullo, mutta oli sittenkin ehtinyt sieltä pelin poikki jo sitä ennen. No niin, nopeasti tässä on aina ottelu saatu käyntiin. Turhat katkot ovat toistaiseksi olleet poissa. Ja siinä täydellinen hassi Euroopan joukkueelta. Ja niin Belumi pääsee kuin varkain viemään muun maailman joukkueen 2-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä jaksoa pelattu nyt täyteen 35 minuuttia. Siinä oli todella monenkin miehen harhapotkua ynnä muuta. Ja niin Belumi onnistui tuossa tilanteessa, jossa ei todella voinutkaan epäonnistua vielä. Keegan. Ja Keegan onnistuu kaventamaan 1-2. Siinä oli kyllä hieno eurooppalaisyhdistelmä, nopeat seinäsyötöt ja niin Keegan loppujen lopuksi sinetöi tuon Euroopan joukkueen avausmaalin, kun ottelun toista puoliaikaa oli pelattu noin 12 minuuttia, eli koko ottelun peliaikaa kulunut täten 59 minuuttia. Ja tilanne on näin kaventunut 1-2. Hieman paitsiolta haiskahtava tilanne, mutta syöttöhetkiä siinä ratkaisee, eli hetkellä jolloin tuo syöttö annettiin, niin ilmeisesti tuomari ja Keegania siellä kohdeltiin hieman väärin, Euroopalle vapaa potku. Matkaa on kyllä maaliin sen verran paljon, että tuskin siitä nyt yritetään suoraa laukaisua maaliin saakka. Se ei kyllä kovin helpolla onnistu, mutta tuo onnistuu. Petsai onnistuu siinä tasoittamaan tilanteeksi 2-2. Vapaapotkun jälkitilanteesta ja näin on Eurooppa tasoittanut pelin 2-2, kun otteluaikaa oli sen toista puoliaikaa pelattu runsaat 33 minuuttia, ehkä 30,5 minuuttia ja näin on tilanne 2-2. Hyvin on Eurooppa noussut tuota muun maailman 2-0 johdosta tasatilanteeseen 2-2. Antonioni. Ja maalivahdille tapahtui nyt kyllä paha lipsahdus. Thomas Nkomo oli siinä nyt ehkä hiemankin liian ylimielinen ja Antonionin laukaus menee kuin varkain tuonne maaliin ja näin on Eurooppaa siirtynyt ottelusta nyt uskallan sanoa tai uskaltaisin ja uskallankin sanoa ratkaisevaan 3-2 johtoon, kun peliaika on jäljellä enää vain noin 1,5 minuuttia. Mikäli ei sitten tuota jatkoaikaa ole tullut tai lisäaikaa ole tullut, eli ottelun 88 minuutin kohdalla Antonioni on vienyt Euroopan tässä ottelussa johtoon 3-2. Siinä hänen laukauksensa, se on kyllä kova, mutta maalivahti Thomas Nkomo oli niin hyvin sijoittunut, että